Tänään siivosin kotiani ja löysin turkiskuoriaisia. Eläviä ja kuolleita. Elävät laitoin ulos ikkunalaudalle, koska en halunnut tappaa niitä, esim. Litistämällä. Enkä myöskään antaa niiden jäädä. Ne varmaan kuoli nopeasti ulkona. Mutta ainakin itse kuolisin mieluummin kylmään kuin siihen, että joku muu saa mut. Mä oon tanssija. Oot sä oikeesti muka tanssija? Et sä oo mikään nuori lupaus enää. Sä tanssit sun nettivideoilla. Se on eri juttu kuin tanssi jossain balletissa tai Zodiacilla. Mun tanssivideoita jaetaan netissä. Entä sitten? Ei se ole ammatti. Se on hyvä harrastus, mutta ei se ole ammatti. Sä oot tosi empaattinen tyyppi. Sä voisit keksiä siitä jonkun realistisen ammatin itsellesi. Vaikka joku hoitoalan jutun. Vaikka sairaanhoitaja. Se on tosi tärkeä duuni. Tää on mun elämä. Niin, mutta kun se ei etene mihinkään. Sun pitäisi löytää joku paikka. Ihan tässä oikeassa maailmassa, ei vaan netissä. Mä oon kiinnostunut vapaudesta. Mitä sä tarkoitat sille? Kyllä mäkin oon kiinnostunut vapaudesta. Mutta mun pitää käydä myös duunissa. Niin mitäs sunkin. Se ei ole vaan se raha. Se on myös se, että sitä kautta saa jonkun paikan, jonkun yhteisön. Ihan oikea yhteisön. Ja ihan oikeat ihmiskontakteja. Mutta oikeesti sä oot vaan täällä himassa. Käyt sä koskaan katsomassa mun videoita? Kun ei nuo sun omat videot oo niinku silleen mitään oikeet meininki. Mä en usko mihinkään mun omaan tanssiin. Mua ei kiinnosta mikään muu. Pitäisikö se lähteä ulos tästä asunnosta? Käymään jonnekin vaikka kauppaan tai tonne kadulle tai mihin vaan. Niin et sä näkisit jotain muuta. Mun tekis mieli ottaa toi tietokone pois sulta. Ja toi kamera. Mä oon tanssija. Et sä oot tanssija. Sä oot joku tubettaja täällä himassa. Yhteishakuun keväällä. Mä voin jeesaa sua niiden lomakkeiden kanssa. Mun videoita jaetaan netissä. So what? Kyllä mäkin jaan mun kavereiden videoita netissä. Mut ne on kaikki työtä tekeviä ihmisiä.
我在去外面写来拍的，去外面见面爱我，难见我爱你，晒晒来的，也写去爱你，我爱你在家边，原来就爱在路遇。天涯台灣，看見看見，拍來看見，拍來看見。Mä oon kansanedustaja. Se on tärkeää duunia. Se on musta kiva, ettei tarvitse miettiä, onko mun työllä merkitystä vai ei. Mä oon lääkäri. Mä oon hoitoalalla. Mä oon lääkäri. Mä oon lääkäri. Hoitoala on semmoista työtä, ettei tarvitse miettiä, onko sillä merkitystä vai ei. Se on selvää, että sillä on merkitystä. Mä oon bussikuski. Se on yksinkertaista, mutta tärkeää työtä. Se palkka ei ole hyvä, mutta ainakaan mun ei tarvitse miettiä, onko mun merkitystä vai ei tässä yhteiskunnassa. Mä oon Medialabran professori. Aalto-yliopisto on merkittävä instituutio. Sitä kautta mä tiedän, että mun työllä on merkitystä. Mun ei tarvitse joka ilta mennä nukkumaan ja miettiä, että onko mun työllä jotain väliä. Mä oon eläinlääkäri. Sillä työllä on tosi paljon merkitystä. Mä oon puutarhuri ja mä saan luonnosta ihan valtavasti voimaa. Ja luonto kertoo mulle sen, että mun työllä on merkitystä. Moi. Mä haluan näyttää sulle yhden jutun. Okei. Mä tein videon.
Ihana video. Ihan tosi random. Mutta ei ehkä kannattaisi käyttää tuota automaattista white balancea. Miksei? No kun se valkotasapaino vaihtelee, sit tulee niinku amatöörimäisen näköistä. Ja sit kans toi kameran liike vähän häiritsee, kun se on tommoista tökkivää. Teillä pitäisi niinku olla joku dolli tai semmonen. Mulla on yksi kaveri, joka tietää ihan tosi paljon noista. Se kuvaa mainoksia ammatikseen. Sitten se on kuvannut jonkun Cheekin musavideonkin. Ja tuo juonihan tossa on aika epäselvä. Mut se on ehkä makuasia. Tuo kundi on ihan tosi taitava. Niin. Et niin teknisiin virheisiinkään ei kiinnitä niin paljon huomioon, kun katsoo sen tanssia. Sä oot ihan tosi luova. Sä saat niinku tuoda muista esiin niitten loiston. Kiitos. Mut sä tarvitsit koulutusta, mun mielestä. Et tosta vois tulla niinku ihan oikea ammatti sulle. Niin. Oot sä kuullut semmosesta Helsinki Design Schoolista? Sota. Katon, kun Wilhelm tanssii. En voi jäljitellä sen ylevyyttä. On liian vanha. Se lentää. Matelen täällä vaan. Kuvaan puhelimella, koska sen verran voin tehdä. On eri ihmisluokkia. Tyyppejä. Pelaan videopelejä. Kelaan videomateriaalia edessä taaksepäin. Syön kastematoja. Juon mustaa maitoa. Ajattelen, että ei haittaisi, jos mun veli kuolisi. Koen syyllisyyttä ajatuksesta. Suunnittelen hautajaismusaa ja asua. Mesh-asu olisi hyvä. Luen Simon Weyn Wikipedia-entryä. Weyn sydän pysähtyi vuonna 1943. Se oli 34-vuotias, vähän vanhempi kuin mä. Wey oli kieltäytynyt syömästä. Oliko syömättömyys solidaarisuutta miehitetyssä Ranskassa elävien kanssa? Oliko syömättömyys solidaarisuutta miehitetyssä Ranskassa elävien kanssa? Oliko syömättömyys kristillistä itsestä kieltäytymistä? Johtiko Weyssä diagnosoitu tuberkuloosi syömättömyyteen? Weyn biografi Richard Rees sanoi Weyn kuolleen rakkaudesta.
We must prefer real hell to an imaginary paradise. Olen aina vältellyt asioiden osaamista. Simon meni tehtaaseen töihin. Minä en. Yritän erottaa ihmisarvoni työmenestyksestä, mutta en pysty siihen. En silti taipu menemään duuniin, koska en pysty siihenkään. Miten kauan tätä voi jatkua? Työ on sotaa. Taide on sotaa. Tanssi on sotaa. The only way into truth is through one's own annihilation. Through dwelling a long time in a state of extreme and total humiliation. Kuljen kohti totaalista nolautumista. Mitä sen toisella puolella odottaa? Totuus siitä, mikä olen. Ehdoton rakkaus. Ulottumattomissa oleminen ja vapaus. Mitä nolommalta se tuntuu, sen parempi. Mitä nolommalta se tuntuu, sen parempi.